Okei, eli moikka kaikille. Tässä on nyt tää mun asuntopostaus videolla, minkä mä lupasin tehdä. Tai te saitte äänestää sitä, että minkä mä teen. Ja tästä sai eniten ääniä, joten tää sitten tehdään. Ja mä oon yrittänyt nyt tällä videolla tehdä, kameralla tehdä monta videoa. Ja aina on tullut jotain ongelmia, että välillä on niin kun loppunut akku ja välillä on loppunut muistokortilta tila ja tässä ei tää tarkennus toimi. Että mä nyt toivon, että mä vihdoin kerrankin saisin tän tehtyä kokonaan valmiiksi. Mut mennään nyt tähän itse asiaan. Elikkä täältä me tullaan sisälle ja tässä on meidän eteinen, jossa on nyt harvinaisen sekoinen naulakko, kun se on jäänyt siistimättä noiden tupareiden jälkeen. Se ei ole normaalisti noin montaa henkaria. Sitten Ikeasta ostettu lipasto, missä on lähinnä mun tavaroita, mutta taitaa tuo alalaatikossa olla jotain poikaystävänkin juttuja. Sitten kun meillä ei ole mitään joulukoristeita, niin no, niin, mä oon laittanut näitä joulukortteja, mitkä nyt ei oikein pysy täällä, niin tänne seinälle. Että on vähän jotain joulusta täällä ja sitten on Ikean lamppua ja tämmöstä pientä. Sitten täällä on vessa ja sauna. Tää on ihanan iso. Tykkään. Ja ainoa, että suihkuverho puuttuu vielä ja sitten tänne tarvisi jonkun hyllitön tai jonkun, että mahtuisi kaikki tavarat paikoilleen. Pesukonetta ei ole vielä, mutta se hommataan kyllä jossain vaiheessa. Tuolla on Lunan häkki ja sen asukki. Se aina pysähtyy, kun kamera tulee lähelle aina. Ja tässä on meidän keittiö. Tää pöytä on vähän niinku väliaikainen, me saadaan semmonen uudenlainen vähän myöhemmin. Mutta tääkin on ihan jees tälleen väliaikaisena. Ja sitten keittiö. Tässä on toi tiskipöytä voisi olla vähän isompi mun puolesta. Sinne näyttää tiskivuoret entistä isommilta. Ja tuossa on jääkaappi. Ja sitten täällä on meidän parveke. Jossa ei kyllä ole vielä mitään, mutta kesäksi sitten varmaan hommataan jotain kalusteita. Että on tämmöset jouluvalot ja lyhty, jos näkyy. Ja sitten olkkari. Eli tämä on tämmönen avokeittiö tavallaan. Ja näin. Nämä kaikki kalusteet on oikeastaan niin kuin sukulaisilta ja tuttavilta saatu, että me ei ole vielä ostettu tänne mitään itse. Että varmaan sitten kun on vähän rahaa enemmän ja tälleen, niin aletaan sitten enemmän vähän sisusteleen täällä. Että mulla on kyllä selvät sävelet jo kaikkeen. Noi verhot ehkä vähän liittyy siihen, mä oon keksinyt kaikkea mitä niiden kanssa sopisi. Ja noi verhot on mun mielestä tosi ihanat. Ja tossa on meidän hienot DVD- ja levykokoelmat ja kello ja tämmöstä. Joo, ja sitten täällä on meidän makkari, joka on myöskin vähän niin kuin alkutekijöissään sisustuksen suhteen, mutta täällä on nyt, toi on nyt taas irronnut tuolta, toi on sanotaan seinälippu ja itse huoltettu taulu, eli täällä ei ole vielä mitään, mutta tosiaan päävärinä sitten kun aletaan enemmänkin sisustelee, niin on violetti. Ja nämä verhot on ollut mun ihan lempparit. Mä sain nää just vähän ennen kuin me muutettiin tai muutama kuukausi ennen, että ne oli mun huoneessa kotona, mutta nyt ne tuli heti tänne. Ja joo, tässäpä tää oikeastaan oli tää asunto. Mutta jos jotain tästä nyt voi vielä kertoa, niin tää on tosiaan 47 neliöä tai 47,5 neliöä plus sitten parveke. Mun täytyy nyt pyyhkiä toi lattia. Ja niin tää on tässä tärkeä tähän videoon. Joo. Ja me ollaan asuttu täällä noin reilu kuukausi tai uutena vuotena 2 kuukautta. Ja paikkanahan tää on ihan, tää on tosi rauhallinen talo. Toisaalta ehkä vähän liiankin rauhallinen. Täällä on muutama semmonen kylämummo. Mutta sillä nyt ei voi mitään. Mä en pakko sitä, että tää on mun ihana kynttelikkö, mikä mä ostin. Tää on niin ihana. Joo. Mutta muuten tykkään. Ja tää on tosi lähellä meidän vanhaa kotia, tai siis mun vanhaa kotia. Tää äiti asuu tossa ihan muutamia satojen metrien päässä. Sitten tossa on ihania magneetteja, mitä mä sain. Tai saatiin siis joululla, tai tuparilaksi nää. Tää nyt ei oo siihen, mutta tää on mun mielestä maailman paras. Tää näin. Toi on ollut mulla ihan sika pitkään. Mä oon leikannut sen joskus jostain
aikoja sitten. Mutta se niin sopii, mulla on 2 pikkuveljeä. Että joo. No, mutta tää oli mun ihan ensimmäinen videopostaus tai video. Ja sanokaa jotain mielipidettä, että teekö mä enää ikinä videoita. Tää oli vähän haastavaa sinänsä, koska tää kamera vähän oikkuilee ja näin. Mutta laittakaa kommenttia siitä ja kommentoikaa jotain, mitä tykkäätte tästä asunnosta ja sillain. Ei mulla oikeastaan muuta sitten ollut, että nauttikaa ihan hirveästi joulusta, kerrankin kun se on. Saatte nyt nähdä Lunaa hetken, kun se syö. Eli nauttikaa joulusta ja syökää kunnolla ja viettäkää rakkaiden kanssa aikaa. Joo, niin. Viettäkää ihana joulu ja hyvä uusi vuosi alkaa nätisti ja tällä lailla. Kommentoikaa, mä oon sanonut sen 100 kertaa, mutta ei mulla oikeastaan ollut sitten vielä enempää. Että ihanaa joulua ja moikka!